näytä sulle, mitä sä voit tehdä sipsipurkista sadeputken. Ensin me otetaan täältä naula ja vasara ja varovaisuutta. Ja sitten me hakataan tää naula tähän sipsipurkkiin. Ja niitä nauloja on suunnilleen oikein verran, kun siellä näyttää tällaiselta. Ja sitten sen soundin voi tsekkaa laittamalla vähän näitä makaroneja sinne sisään. Nyt askaralla on marakassi ja siihen tarvitaan sen pääsiäismunan sisuksen, pari muovilusikkaa, villalankaa ja teippiä, liimaa, sakset. Mä oon laittanut tänne pääsiäismunan sisään pieniä helmiä, mutta sinne voi laittaa oikeastaan ihan mikä vaan, mikä kuulostaa kivalta. Ekaksi teipataan nämä lusikat tähän pääsiäismunan ympärille. Ja sitten vähän tänne alemmaskin teippiä. Mä sidoin tämän langan kiinni tähän lusikoiden ympärille ja sitten laitan tähän reilusti liimaa ja lähden pyörittelemään tuota lankaa ympärille. Sillä aikaa kun odotetaan, että marakassi kuivuu kunnolla, niin voidaan tehdä rytmimunia. Mä oon siis laittanut näihin kaikkiin vähän erilaisia täytteitä sisään. Täällä on tällaisia hamahelmiä tällaisella äänellä. Sitten on riisiä. Vähän erilainen ääni lähtee riisistä. Ja tää on mun suosikki, koska tässä on kaikissa sellainen söpöin ääni. Strösseliä. Ja sitten tällainen vähän voimakkaampi äänisempi, missä on makaronia. Ja nää voi siis ihan vaan koristella. Mulla on tällaisia permanenttusseja mukana, niin niihin voi tehdä kaikenlaisia kivoja pikkukoristuksia. No nyt tää marakassi on kuivunut sen verran, että voidaan jatkaa sen kanssa ja seuraavaksi mä liimaan siihen tällaiset kangassuikaleet, niin se pysyy vielä vähän paremmin kasassa. Nyt väsätään sitten kastanjetit ja siihen tarvitaan pala tällaista pahvia, vähän kangasta ja muutama pullonkorkki. Liimataan tänne nämä pullonkorit paikoille ja tämä kannattaa tehdä kuumaliimalla. Sitten tämä pahvi taivutetaan kahtia ja tämä onkin valmis.